Terve vaan kaikille, Epikki täällä. Taas vähän aikaa ei oo tullut videota ja pelainen tässä GTA Vitosta ja täällä servussani on tällä hetkellä RTX Vortexi, jolla on myös kanava, mikä tekee sitten Elgaton näitä videoita, kun on semmoista huuva kiertää. Ja tässä mun auto, tää on tällainen Ford Traktori, jos oireistelemästä puhutaan, mutta GTA Vitosessa nimi on auton nimi GTA Vitosta Rakissäänkin SVG Offroad, mutta oikeassa lähdetään tää 5 Ford Traktor. Siinä meidän auto ei tässä on kaiken maailman vittu 10 ikkunat ja puskurit ja kaikki nyt lisäosat ja kasvaa leviä valosarja 10 tonnin valot ja sitten 25 tonnin nämä bulletproof renkaat ja hienot värit. Tää ei oo nyt ihan korjattu malli, mä oon vähän käyttänyt tätä, mutta tää laatu ehjä. Ja sitten toi taustalla 5 MVG:n eteneen peräs tää on mun mielestä hyvä. Toivottavasti sekin tykkää, että mä pistän linkin kuvaukseen, niin katsotaan koittaa siirtää videosta. Mutta en tullut. Ja tää auto. Vittu tää menee joka paikassa. Kahden. Mutta tässä vaan nyt näin. Kaikki murskaa kun tälleen. Vittu tää auto ei oikeesti jää katsomaan. Tässä on olemassa isompi versio. Mullakin on se omistuksessa. Mutta itse katsokaa mulla lavalla kyltti. Katsotaan yli mennään, saatana. Tää on vittuu vaan kaikki. Siellä on poliiseillakin mitä autoa. Aivan miten hyvä auto, ihan ylipää. Helvettää, mulla on yleensä tässä moottoritiellä. No tää GTA Vitoinen on mulla ollut ehkä viikon, joten mä en tiedä tässä kaikkea vielä. Tää mä oon pelannut työharjoittelu on taas, sieltä saattaa tulla video sitten. Jos teitä kiinnostaa kaivurivideoita, niin muuta sen vapaasti. Ei siinä se motori. Mä näytän teille. Tää menee oikeesti ihan missä vaan tää auto. Motorin keskipaikka. Taistatteko muilla autoilla? Ei. Tällä. Missä tää on motorin keskipaikka? Näy edes muiden autoja. Ledivalosari meni vastuussa. Nyt tuli semmoista hinttitämmillä. Tulis hei, pistäkää kommentteihin, että minkälainen auto kannattais hankkia tässä pelissä. Nyt mulla on 67 tonnia rahaa ja sitä mä saan tällä hyvällä tehtävällä. Aika näppärästi. Mikä tää on tää vitun? Vittu vaan ilmoituksen tehtävän nimeä, koska mä oon tehnyt se 10 kertaa kavereiden kanssa. Se on helvetin hyvä tehtävä, mutta se on, mikähän sen tehtävä? Vittu, en muista sen tehtävän nimeä, se on satana semmonen tosi hyvä tehtävä, se mä ainakin tiedän. Ja tässä nyt pelailen, on se Vortexi vielä täällä. Joo, tää on vaan niin hyvä auto, katsokaa tätä. Ui sootana. Ja tää menee niinku oikeesti mistä vaan ja ei tässä muuta ja niin tosiaan. Haluatteko sitten semmoista työharjoitteluvideoa eli kaivurivideota ennen muuta? Jos haluatte, pistäkää kommentteihin ja sitten minkälainen auto mun kannattais hankkia tässä pelissä, pistäkää kommentteihin ja kanavatilaukseen jos tykkäsitte. GTA Vitoisen videota tulee sit kun on taas jotain kuvattavaa, mutta ei tässä nyt tämä peli nyt meni tässä, mä vaan esittelen tätä autoa, katsokaa nyt vittu. Kaikki jää vaan kakkoseksi tälle autolle. Sitä on niin vitun mahtava auto, mä tykkään, GTA on paras auto. Tällä voi vaan niinku tuuppia kaikki perseeseen suoraan sanotusti. Jos se ei ole parempaa tekemistä. Ei tässä muuta. Pistäkää kanavatilaukseen jos se ei oo ja tykätkää videosta jos nyt hirveästi tykkäsitte tästä, että ehkä ei kannata keskittyä pikkuasioihin, eli tähän pelin kulkuun, koska mä nyt vaan rällään tässä ja kerran tämmöstä. Ja sitten tosiaan työharjoittelujakson jälkeen, eli ensi kuussa, niin alkaa 7 viikon lomaa, niin en oo mitään suunnitellut silleen. Mutta
kiitos kaikille kun katsoitte tämän videon ja päivän jatkoja ja seuraavaan videoon. Moro!